Morjesta! Tervetuloa seuraamaan uutta videota. Mä ajattelin, että tässä olisi sopiva aika kuvata vähän setup-videota, koska mä hommasin justiin uuden hiiren ja uuden näppäimistön. Lähdetään tsekkaamaan, mitä mä oikein homman ja mitä mun setupista löytyy. Tosiaan ekaksi voitaisiin aloittaa tästä mun hiirimatosta. Mulla on joku Razerin vanha hiirimatto, tää on varmaan 7 vuotta jo vanha. Tää olisi ehkä semmonen, mikä seuraavaksi pitäisi hommaa uusi. Ja sit tää näppäimistö, jonka mä hommasin vähän aikaa sitten, niin on SteelSeriesen Apex 7. Tää on nyt ollut mulla joku pari kuukautta, niin pakko kyllä sanoa, että on kyllä todella hyvä näppäimistö. Oon tykännyt tällä niinku pelailla. On aivan mahtava. Sitten on hiiri Logitechin Pro X Superlight. Tää on se ykkösversio. On hyvä. Mulla siis aikaisemmin oli langallinen hiiri, niin nyt on ollut hyvä vaihtaa langattomaa hiireä. Oon tykännyt todella paljon. Sitten tuolta löytyy tommoset ledit. On hienot. Ne pitäisi olla pöydän tuolla takana, mut mä laitoin noin silloin, kun mä tän pöydän hommasin joku 7 vuotta sitten kanssa samaan aikaan kuin tää hiirimatonkin. Niin ne on ollut siitä lähtien tossa ja vieläkin toimii. Sitten kuulokkeina meillä on täällä HyperXn Cloud Stingerit. Ollut mulla varmaan 4 vuotta. Ihan hyvin on toiminut, mut mikki ei ole mikään maailman parhain. Ei ole lemppari. Sitten on näytöt. Tässä on Asus'en TUF Gamingin näyttö 180 Hz. En muista tarkkaan mikä malli tää on. Sitten on Samsungin Odyssey G3 olisiko ollut 144 Hz. Voi vielä kaivaa ne täältä. Mulla on ne täällä ylhäällä. Noin, nyt ne näkyy vähän paremmin. Noin. Sellaiset multa löytyy. Sitten on toi webcami. Se on C922 Pro HD. Tällä on hyvä striimailla. Se on ihan paljonkohan tää maksaa joku 100, en mä viitti enempää webcamista maksaa, mutta jossain vaiheessa mä kyllä hommaan varmaan semmosen kunnon kamera näiden videoiden kuvaamista varten ja sitten se voi laittaa myös facecamiksi. Sitten on mikkinä toimii Blue Yeti. Maksoin tästä 180. Oli vähän liian kallis. Mut siis on tää toimii paremmin kuin mun 40 Superluxin mikki, mikä mulla oli aikaisemmin. Tääkin mulla on ollut jo 4 vuotta. Sitten tossa on tommonen hieno tommonen kukkaseppele homma. En tiedä mikä toi festareilta. Se on nyt jäänyt tohon standia, en muista mikä se on. Ei mitään muistikuvaa, ei mulla ole sitä missään ylhäällä enää. Sitten setupista löytyy myös täältä takaa Pleikkari 4. Ei ole tullut paljon pelattu, mutta ohjainta mä käytän esimerkiksi Skaten pelaamiseen, kun siihen tarvii ohjaimen. Sitten meillä on täältä löytyy tietokone. Tää on 5 vuotta vanha pakettikone, ostettu Gigantista tai joku Lenovon, en muista tarkalleen mikä. Mut mä laitan ne speksit tähän näin. Aika tommonen pieni. Tää on helppo kantaa johonkin assemblyille esimerkiksi. Ei oo vaikea kantaa. Tilaa mun koneella ei kyllä paljon siis on. Mulla on toi ulkonenkin levy. Mä voin näyttää paljon mulla on tilaa. Tossa on niinku yhteensä mitä mulla on tila. Ei oo kovin paljon. Tarttis kyllä enemmän. Mä joudun aina välillä niinku poistelemaan pelejä, että mä saan jonkun toisen pelin ladattua. Sitten mä taas poistan sen pelin, että mä saan sen toisen pelin takas ladattua niinku. Aivan siis niinku kauheata toimintaa, mutta ehkä mä jossain vaiheessa hommaa vähän lisää tilaa koneeseen. Varmaan pitäisi uusi konekin jossain vaiheessa ostaa. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, pelituoli. No niin, nyt tää tarkesi. Tässä on siis pelituoli. Elite Gamingin tuoli.
on vähän kärsinyt. Tääkin on ollut mulla 7 vuotta. Tässä on siis tosiaan jalka hajonnut. Tää hajosi yhden mun livestriimin aikana. Niin se on nyt teipillä kiinni ja on pysynyt ihan hyvin. Tolla teipillä, mutta mä oon teipannut sen 3 kertaa varmaan, niin se on 2 kertaa aikaisemmin irronnut. Niin. Mutta nyt se on pysynyt varmaan vuoden tossa. Et ihan hyvä. Joo, siinä olisi se setuppi kokonaisuudessaan. Tuolta se näyttää. On paljon tarroja lätkästy. Piuhat on vähän tuolla hämärästi, ne pitäisi laittaa jotenkin paremmin, mutta mä en ole jaksanut niihin keskittyä. Ei ole kiinnostanut. Mutta sellainen. Ja tässä on, miltä se näyttää vähän pimeämmällä. Ihan kiva. Jotain valoja voisi ehkä hommaa enemmän. Mut joo, siinä oli tää video tällä kertaa. Mä sitten katsotaan ensi vuonna, jos tulee jotain päivitystä. Tai sit kun tulee päivitystä, niin mä teen uuden setup-video. Jos tulee jotain isoa päivitystä, mutta jos mä joku hiirimaton vaihdan, niin en mä siitä rupea erikseen mitään videoa tekemään. Mut joo, pistäkää kommentteihin, mitä tähän setupiin voisi updateaa. Jotain muutoksia tehdä. Kiitos kun katsoit videon. Se on moro.